HPK:n päävalmentaja Jarno Pikkarainen, HPK polkaisi pienen roadtripin tuossa viime viikolla. 3 pistettä tuli ja siinä Vaasasta, Oulusta ei pisteitä. Millainen analyysi tuosta viime viikosta? No 3 pistettä ekasta pelistä hyvä juttu. Toinen peli pelattiin hyvin ja ehkä olisi voitu ansaitakin vähän pisteitä mukaan. 3. peli oli sitten vaisumpi meiltä. Siinä näki selkeästi mitä pitemmälle peli meni, niin vähän energiaa rupesi tankista loppumaan ja meidän hyökkäyspelaaminen jää aika vajaaksi. No nyt sitten viikon ensimmäinen ottelu vasta perjantaina. Mitä on tehty alkuviikko, mihin on keskitytty? No ihan alkuviikko tietenkin levättiin ja palauteltiin tuo reissu. Sitten sen jälkeen normi arkeen kiinni ja ihan meidän peruspelaamista johdonmukaisesti eteenpäin. Ja tietenkin tärkeää sitä energiat saatu takaisin, että näkee, että joku on energian tuossa aamuja. YVC:n on varmaan kanssa kiinnitetty jonkun verran huomioon, kyllä? No totta kai siihen kiinnittää huomioon, mutta se on just, että kun sitä ruvetaan liikaa kiinnittää huomioon, niin se jäähmettää. Että se tulee sieltä ajalla, jos on tullakseen, jos ei tule, niin voitetaan 5-5 pelillä pelit. Että eihän me voida, niin kuin, pakottamalla ei tule mitään niin kuin semmoista luovaa juttua. Että tietenkin meidän pitää vähän yksinkertaisesti ja saada mielellään jokunen räkämaali ja onnistuminen siitä, niin se lähtee aukossa sitten meidän juttuun. HPK-valmennustiimi täydentyi, kun Janne Hietaniemi liittyy joukkueeseen. Millainen jengi valmennuskopissa nyt sulla siellä oikein on? Mun mielestä siinä on ihan tasapainoinen jengi nyt, että siinä on osaamista joka sektorille ja tietenkin Lehtola on tärkeä sydämelle tuossa niin kuin kaiken suhteen ja muut ollaan vähän uusia opiskelemassa tässä vielä monta asiaa, mutta niin kuin tavallaan, että hän on pystynyt auttamaan meitä ja tuomaan sen tiedon mitä tarvitaan ja nyt on päässyt sitten taas tekemään yhdessä töitä ja nyt tuli yksi uusi kaveri, niin tietenkin siihen menee taas vähän aikaa, että ne roolit ja kemiat hioutuu, mutta ihan hyvältä näyttää. No mitä Janne sitten tuo tuohon teidän tiimiin? No kyllä Janne tuo paljon pelin osaamista. Tähän on tosi paljon pelin kanssa askarellut paljon, ollut videokoutsina ja myös niin kuin erikoistilanteiden parissa maajoukkueessa ja näin poispäin. Että hyvin laaja-alaisesti tuo osaamista. Koostumukset elää tälle viikonlopulle osittain myös Tomi Tikan pelikiellon vuoksi. Ykkönen tänään muodossa Nenonen, Pihlström, Ikonen. Millainen trio toi on päävalmentajan mielestä? No siinä on erilaisia pelaajia, että Nessu on tietenkin tuommoinen voimahyökkäjä ja hyvä maalintekijä ja Pihlström on polkukone, mikä pystyy pelaamaan sentteriä tai laituria luotettavasti ja sitten taas Ikonen, niin hänellä on semmoista luovuutta, että kyllä siinä ainekset on niin hyvä kemia. Saipa vastassa illalla, millaista ottelua sä odotat ja mitkä on ne kerhon tärkeimmät muistisäännöt nyt tähän iltaan? No tietenkin kotona pitää aina saada hyvä alku ja semmoinen meininki siihen päälle. Ja sitten aina näissä peleissä se kärsivällisyys kuitenkin on isossa kuvassa tärkeä asia. Että sattuu ja tapahtuu kaikenlaista, mutta se, että se niin kuin ei heilattuisi meitä, vaan pystytään koko ajan pelaamaan peliä, niin se on se tärkeä juttu. Tämän illan teemana katsomossa on perhepeli ja saattaa olla ensikertalaisia jonkun verran katsomossa. Niin mikä olisi semmoinen asia, mitä tänään voi seurata, jos on ensikertalaisena katsomossa? No tietenkin kun ensi kerran sanat tulee, niin tulee niin paljon asioita kentällä, uusia juttuja ja tietysti kentän ulkopuolella. Että kyllähän se kokonaisvaltainen paketti on se, mikä elämys on katsojalle ja varsinkin jos on ensimmäistä kertaa jääkiekkopelissä. Kiitos, että sen pepeli. Kiitos.